lunch, yeah. Upean näköistä. 'Cause I got a hunch, girl, that you're hungry too. Wow. Tervetuloa meidän keittiöön. Tänään teen kevyen, ihanan maukkaan, terveellisen keiton ja sitten mustikkahyven jälkiruuaksi. Ja siksi olenkin täällä mustikkafarmilla. Ja täällä on tosi paljon ihania marjoja, jotka on tämmöisissä rypäleissä ja näitä kerää nopeasti. Onpas ihania mustikoita. Nämä on vähän miedompia nämä pensasmustikat, mitä metsässä kasvavat. Näistä mustikoista ei tule sormet mustaksi, niin kuin tulee metsämustikoista. Nämä kasvaa niin kuin viinirypäleet tämmöisissä tertuissa. Ihania muhkeita mustikoita. Nyt lähdetään kotiin leipomaan ihanaa mustikkahyvettä. Onpas tässä marjoja vähän enempi kuin tarvitaan mustikkahyveeseen. Tässä on farmilta poimitut mustikat ja aloitankin mustikkahyveellä ja sitten keitto sen jälkeen. Teenkin tämän mustikkapiirakan tähän rautapannuun. Laitetaan ensin mustikat. Mä voitelin vähän tuota pannun pohjaa. Niin laitetaan 4 kupillista mustikoita. Tää annos tulee niin kuin normaaliin piirakkavuoka kokoon. Ihan täyteen marjoja. Tänne laitetaan vähän se perunajauhoa. Mä laitan ruokalusikallisen tänne sekaan. Että sit, kun niistä tulee kaikki mehut, niin ne ei valu sit joka paikkaan. Se vähän kiinteyttää sitä. Sokeria laitan tommosen reilun ruokalusikallinen. Tää on orgaanista valkaisematonta sokeria. Siinä on mustikat valmiina ja sitten tehdään siihen se crumble päälle. Tehdään se tohon astiaan. 1 kupillinen gluteenittomia kauraryynejä. 1 kupillinen Saksan pähkinöitä ja pilkotaan niitä vähän pienemmäksi. Ne on kivat, kun ne on, vaikka ne onkin vähän isompiakin paloja, niin ne tuntuu kivasti rapeena siellä, kun syödään. Et ei tarvitse ihan jauhoksi tehdä. Vähän pienemmäksi. Mä laitan tätä kauraryyniä sen takia ja näitä Saksan pähkinöitä, kun ne on terveellisiä, niin yritän välttää jauhon käyttämistä ja nämähän on gluteenittomia kaikki. Laitan hyvin vähän tuota omaa jauhosekosta, ruskeata riisijauhosekosta, seosta. Sokeria laitetaan 2 ruokalusikallista tätä orgaanista. Vähän makeutta ja sitten laitetaan ihan tommonen sanoisinko 0,5 desilitraa tätä mun jauhoseosta, ruskeata jauhoseosta. Voita 4 ruokalusikallista. Kanelia teelusikallinen. Se maistuu hyvälle. Sitten mä aion laittaa vähän sen
inkivääriä raastan sinne. Tulee hyvä maku tuohon sekaan. Kuoritaan, tämä on tuoretta, niin tietysti voi laittaa purkistakin suoraan jauhetta, kuivaa, mutta mä nyt käytän tuoretta, niin tulee tosi hyvät maut. Niin raastan tätä tänne. Tuommoinen teelusikallinen. Noin. Siellä sitä on. Tässä on kaikki ainekset, sekoitetaan ja toi voi pitää saada sinne mukavasti niiden jauhojen ja pähkinöiden sekaan. Voita on ihan okei käyttää, kun ei liikaa. Ja tääkin on aika iso piirakka, niin 4 ruokalusikallista ei ole paljon voita tämmöiseen annokseen. Tää on vähän niin kuin semmoinen rustic-piirakka sitten. Jäätelön kanssa tarjotaan, taikka sitten voi myös semmoista kookkosjäätelöä käyttää, jos ei halua maitotuotteita. Ja tietenkin voinkin voi jollain muulla replace, voi laittaa kookkosrasvaa, jos haluaa, sekin on ihan okei käyttää, jos ei halua voita käyttää. No niin, sitten sormet on nyt ihan voissa ja jauhossa, mutta ei sillä väliä. Laitetaan tohon noin päälle vaan niin kuin tämmönen vuori. Ihan rennosti. Kaikki mustikat peittyy. Tää on sitten kaunis tarjota ja sieltä tulee aika paljon ihanaa mustikkaa sit sieltä alta ja tää päällinen tulee tosi rapea. Uunissa 172 celsiusta 40 minuuttia. Laitetaanpa uuniin tää piirakka. Sinne niin. Jaha, nyt uuni ilmoittaa, että piirakka on valmis. Laitetaan toi kello pois päältä. Ai kun makosa, ihana muhkea piirakka, mustikkapiirakka tämän kesän mustikoista. Ja toi näyttää ihanalle rapeelle. Kyllä tää maistuu jäätelön kanssa sitten tosi hyvälle. Kahvitellaan sitten taas lopuksi ja herkutellaan. Sitähän tämä kesä on. Pelkkää herkuttelua kaikilla maan tuotteilla. Nyt aletaan kanakeiton valmistamiseen, tai oikeastaan semmoinen vihannespataatti kanneliinipiin keitto. Ja mä laitan siihen vähän sen kanaa, niin paistan sen ensin. Siihen voi laittaa valmista kaupasta ostettuakin kanaa, mutta mä nyt teen, kun mulla ei ole, niin mulla on 2 kanan rintaa tässä, niin mä nämä laitan uunissa ihan hetkeksi vaan kypsytän. Mä laitoin siihen vähän sen näihin kanoihin, niin oreganoa ja basilikkaa laitoin vähän ja sitten laitetaan pikkusen garlickia myös tuohon pannuun, voita pannuun, oliiviöljyä, ruskistetaan niitä vähän ja sitten työnnän kuumaa uuniin sen verran, että ne kypsyy ihan läpi. Laitetaan pikkusen valkosipulia tuohon pannuun, niin se tuo hyvää makua noihin kanoihin. Ihan vaan rikotaan ne ja sinne joukkoon, niin tulee hyvät maut. Ja pikkusen limettiä sinne. Ihan vähän limettiä.
ja sitruunaa. Ja sitten kun mä otan ne tuolta uunista, niin laitetaan vähän lisää. Noin. Ruskistetaan niitä vähän ja sitten mä työnnän ne kuumaan uuniin varmaan 200, ellei vähän ylikin. Kypsyy sisältä sitten. Nyt on kivan ruskeeta, ainakin vähän sen. Niin nyt se voisi työntää tonne kuumaan uuniin, joka on noin 200. Taidan laittaa tänne alauuniin, kun se on kuumempi. Tää sopii just mukavasti tuohon keskelle ja koristaa koko pöydän. Mulla on tässä 2 tämmöistä lautasta tai tämmöisiä puisia tasoja. Sitten on vähän tuolta siiteripuusta oksia tuohon väliin ja tämä päälle, niin taas tuli kaunista ja tietenkin pihalta näitä ihania kauniita tuoreita kukkia. Niin siinä on meidän pikkupöytä katettu lounasta varten. Aloitetaan keiton teko. Laitetaan tonne kattilan pohjaan ruokalusikallinen voita, oliiviöljyä, pari ruokalusikallista, antaa sen siinä kuumentua. Laitetaan sinne sitten tätä purjoa. Purjosta käytetään valkoinen osa vaan. Ja siellä on monesti multaa välissä, niin sitten mulla on tossa kylmää vettä, niin huuhdotaan se. Ja sitten laitetaan valkosipuli, sipuli ja purjo, niin tohon, kun toi on tarpeeksi kuumaa, toi voi sulannut, niin laitetaan nämä sipulit ja purjot sinne vähän paistumaan. Se on niin kuin se keiton pohja. Noin. Eikä tätä purjoa tarvitse liian pieneksi, ihan vaan siivutaan se. Laitetaanpa sipulit sinne ja purjot muhimaan. Vähän valkosipulia, laitetaan vaikka 3 kynttä sinne. Pilkon niitä vähän pienemmäksi. Pikkusen laitetaan vähän suolaa, kosher salt sinne. Noin, mutta ei päästetä ruskeaksi. Sen verran pikkusen kuulottuu nää. Ja tää käy ihan hyvin kattilan pohjassa. Samassa kattilassa, missä keiton tekee. Sipuli on tarpeeksi kuulottunut, niin nyt laitetaan tää liemi, ja mä käytän kanakuutioita, gluteenittomia. Jos on valmista kanalientä, niin sekin on okei. Ja voi käyttää myös vihannes, ei ole pakko laittaa kana. Vihanneskuutiot on ihan yhtä hyvät. Tää on kuumaa vettä 4 kuppia sinne kattilaan. Ja kyllä ne kuutiot siellä sulaa kuumassa vedessä. Laitetaan selleriä 3 vartta sinne. Pilkotaan ne pieniksi. Otetaan noin kannat pois. Nää ottaa vähän kauemmin kypsyä, niin laitetaan nää ensin. Tässä on selleri pilkottuna. Laitetaan se tonne kattilaan, missä on sipulit ja kanaliemi. Ja se saa tulla kiehumispisteeseen. Lisätään, tässä on 2 bataattia. Nämä on aika hyvän kokoisia.
Sinne niin kattilaan kaikki hiljalleen kiehumaan, porisemaan. Suolaa nyt en laita vasta kuin lopuksi, jos tarvitsee. Laitetaan vähän oreganoa, tommonen reilu teelusikka, kuivaa. Ja sitten timjamia, tää on tuoretta, kun mulla oli sitä kerran, niin siinä ne kaikki on. Tää saa hiljalleen porista, mä laitan kannen päälle niin 15 minuuttia, noin 15 minuuttia. Sitten viimeksi laitetaan pinaatti, kanneliini, valkoiset kanneliini beans ja kana sinne joukkoon. Otetaanpas nämä muhkeat kananpalaset tähän laudalle ja leikataan niistä pieniä kuutioita, laitetaan ne tonne kanakeittoon. Pikkusen, mikä on tietenkin aivan ihanaa, niin limettiä, pikkusen makua sinne lisään. Nyt mä pilkon ne pienemmiksi. Toi keitto on tosi hyvän näköistä kanaa, mehukasta. Leikataan semmoisia pieniä paloja tonne, tämmöisiä neliöitä, mutta ei liian suuria palasia. Tässä on kyllä paljon kanaa nyt, mutta toi on 4 toi keitto, niin oikeastaan 1 kanarinta on niin kuin 2 ihmiselle tai henkilölle. Hyvä on. Nyt nämä menee kattilaan. Ja liika kauan tätä ei saa keittää sen takia, että noi menee ihan muusiksi muuten noi pataatit. Tässä on nämä kanneliini beans, pavut, valkoiset pavut. Ja nyt tarvitsen jonkun kauhan, että saan ne sinne sekaisin kattilaan. Näyttää sille, että pitää pikkusen kanalientä vielä laittaa tänne. Tuli niin runsaasti tota kanaa ja sitten noi pataatit oli aika hyvän kokoisia. Niin nyt on pakko lisätä lientä sinne. Lisäsin sinne 2 kupillista vielä kanalientä, että nyt tää on niinku sopivaa kaikin puolin. Että nyt voi nämä pinatit sinne sit upottaa. Ja näähän ihan kypsyy ihan tässä kuumassa liemessä. Ja suolan voi sitten tarkistaa. Nämä menee hirveän pieneksi nämä pinatit, mutta ne antaa kaunista väriä. Ja tietenkin on niin paljon terveellisempää sitten vielä, kun on pinaattiakin. On runsaasti keittoa ja just mahtuu. Aika hyvin arvioitu. Ei olisi ollut väliä, että olisi ollut isompi keitto, mutta tämän nyt näkee vielä. Tämä on niin kaunis, kun tämä on näin täynnä, niin tästä näkee tämän. Se hetkessä ne siellä kuumassa liemessä, niin ne kypsyy noi pinaatit. Aionkin tehdä tässä artichoka dipin. Me laitetaan tätä sitten sen tuoreen patongin päälle. Niin tähän tulee artichokan sydämiä, mitkä pilkotaan pieneksi. Nämä on ollut purkista säilytettyjä ja ne on öljyssä ollut ja mä huuhdoin niitä vähän sen kylmän veden alla. Ja nyt tässä on suurin piirtein 2 desilitraa näitä artichokan sydämiä. Ja sitten siihen laitetaan majoneesia. Laitetaan tuommoinen reilu desilitra majoneesia, raastettua parmesanjuustoa. Tässä on varmaan 2 desilitraa. Mozzarellaa
mikä on raastettu myös. Niin sitä meni desilitra. Sitten laitetaan 1 desilitra kermajuustoa, cream cheese. Vielä laitetaan näitä vihreitä sipulinvartta, pilkottu kevätsipulia, pilkottu pieneksi. Uunissa paistetaan ihan pikkusen niin kuin hiljaisella. Hiljaisella varmaan tuommoinen 20 minuuttia, niin se on hirveän hyvää, kun se on lämmintä. Tämä on hyvin suosittua Amerikassa ravintoloissa, tämä dippi, ja kotioloissakin, että tätä voi sitten kotonakin tehdä ja nauttia. Se on niin maukasta ja mun mielestä sopii keiton kanssa ja patongin kanssa. Noin. Hyvän näköistä on. Vähän suolaa ja pippuria vielä sinne rouhitaan. Mustaa pippuria. Ja mulla on tätä himalajalaista suolaa, niin mä laitan sitä nyt. Ja sinne sitten tämmöiseen pieneen astiaan. Tää menee sitten lämpimään uuniin. Tää on valmis uuniin. Keiton kanssa sopii oikein hyvin patonki ja laitankin tämän taikinan tulemaan tähän näin. 1 ruokalusikallinen, puoli amerikkalaista kupillista. 1, 2, 3. Otetaan puolet vaan täältä. Mä annan hetken aikaa vielä kohota tän tässä huoneen lämmössä. Aika mukava. Tämmöisiä pieniä viiltoja. Vähän jauhoa päälle. Tulee ihana rapea patonki. Jahas, nyt katsotaan miten tämän patongin kävi. Siellähän se on. Katsotaan. Käännetään uuni pois päältä. Rapea. Se oli toi kuuma vesi, mikä teki sen. Nyt on talossa keiton tuoksut, patongin tuoksut ja ihana mustikkapiirakka. Siis kaikki nämä tuoksut. Nyt pitäisi olla tuoksutelevisio. Siinä niin. Ihan kivan näköistä. Osumia, kanaa, kaikkea herkkua, kyllä tässä on kaikkea. Ai. Terveellisen näköistä pataattia. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Ja sitten tästä sä voit ihan itsekin tehdä, mutta tää on ihanaa. Kato. Tää on tämmöistä niinku pehmeätä ja lämmintä. Ole hyvä. Ja gluteeniton. Gluteeniton patonki. Kahvit on valmiina. No niin, katsotaan minkälaista meidän mustikkapiirakka on. Ihana, lämmin mustikka crumble. Ja sitten laitetaan jäätelöä siihen. Tässä jäätelössä on pähkinöitä, niin tää on aika ihana. Jäätelö sulaa mukavasti tohon noin
melkein maistuu paremmalle sulan jäätelön kanssa. Oikein parempi kuin mustikkapiirakka voisi olla. Joo, eikä tää ei ole liian makeeta. Herkullista. Ihanat maut. Nyt nautitaan.